mutta ne ei viihtynyt kovin kammalle. No niin, Anni kattoo nyt ja lähettäjä kuittaa tilanteen. 30 sekunnin taulu, A-finaali ja kuinka käy. Ensimmäinen kaari, jos päästäisiin kunnialla läpi, nähtäisiin huikeaa taistoa. Tässä vaiheessa kattokanalta siinä tulee Lampinen ja sisältä tulee perään. Pitipäinen kaatoi siinä autonsa ja sitten on kärkipaikaksi vaihtuneena tässä vaiheessa. 2, 7, 8. Mia Rautio nousena Riekkolan päälle. Tuolla Fiatilla ykköspaikalle ja Lampinen pistää siellä kapulot rattaisiin. Koskema seuraa sitten tuossa nelospaikalla. Pekkarinen pääsee myös mukaan, mutta Viitasen kohdalla tilanne on sitten se, että Viitanen ei enää sitten ole taistelemassa. Hänen sijoituksensa on selkeä ja sitten ensimmäinen kierros täyttyy. Ja siinä on sitten lippua, heilutellaan vielä keskeisistä lippua rauhallisesti. Hyvin ottaa sytöttyä pois, vaikka on A-finaali naiset. Mä en uskalla sytöttelemään, ruveta saattaa vinkkarista. Niinpä niin, puolitoista menty, puolitoista edettävää matkaa. Rautio edelleen kärjessä, Lampinen kakkospaikalla. Kolmantena perällä, neljäntenä tilalla kiertelee siinä sitten tässä vaiheessa Koskema. Eli kyllähän tässä nämä kaikki kuljettajat on neljätipussa, millä oli tää sarja. Ykkönen, kekkonen, kakkonen. Jotiin, ja vielä kokonaan ja Koskema yrittää siellä sitten. Ja nyt siinä on se sauma, ja Koskema tulee sieltä, tulee kyllä aika, oli aika lailla rotski. Kyllä mä menin tiukasti sitä. Siinä voi sanoa, että sinä olet riski, mutta ranteella päästöillä homma voi. Se on ihan tosi hyvin kyllä. Ja nyt Hannan auto rupeaa sitten paistumaan jo vähän enemmän, eli ilmeisesti siirtyy sitten varikon puolelle. Ja Koskema ajaa vauhdilla takaa vielä tässä vaiheessa Antti Lampista ja Lampinenta. Tuossa saattaa äkkiä käydä niin, että Rautio ja Lampinen rupeaa kahistelemaan. Koskemalle saattaa tarjoutua jopa paikkana. Nyt ei pääse nahistelemaan, eroaan pikkusen. Mia pystyy tekemään lisää ja on vieläkö Koskema tuota ei sisältä, ei ole kyllä päästy millään. Ei sitten millään. Viimeiset kaarteet, ruutulippu on kaivettu esille. Ja ken on kingi, Lampinen korjaa ajolinjaa ja Rautio hoistaa homma, Lampinen kakkonen. Tosi hieno.